Suni-konsernin toiminta alkoi jo vuonna 1905, kun isoisäni Elias Suni vain 25-vuotiaana aloitti sekatavarakaupan Savitaipaleella. Jo vuonna 1927 hän aloitti ensimmäisenä Etelä-Karjalassa autokaupan Studebaker-merkillä. Toimintamme kivijalkoina ovat alusta asti olleet rehellisyys, ennakkoluulottomuus ja yrittäjyys. Nykyään näitä kutsutaan arvoiksi. Perheyhtiömme toimintaa jatkaa tällä hetkellä 4. polven edustajana poikani Ville Suni. Suni-konserniin kuuluu tytäryhtiö Autosuni Oy, jonka toimialana on uusien ja käytettyjen henkilö- ja pakettiautojen myynti sekä jälkimarkkinointipalvelut. Kasvua haemme erityisesti vaihtoauto-, kolarikorjaus- ja rengasliiketoiminnasta sekä verkkokaupan kehittämisestä. Haluamme olla liikuttava kumppani myös seuraavat 100 vuotta.